Suomi ja JEF puolustusyhteistyömaat lisäävät Itämeren valvontaa 20 sotilasaluksen voimin. Turvallisuustilanne on muuttunut Suomen lähialueilla Ukrainan sodan ja muiden Venäjän vaikuttamistoimien takia. Erityisesti kaasu- ja energiaputkien sekä telekaapelien valvontaa lisätään. Itämerta turvataan myös vahvistamalla ilmavalvontaa. Venäjän valtiollisessa mediassa vihjattiin vastikään, että Suomi suunnittelisi hyökkäystä Venäjälle, koska Itämerelle on lisätty sota-aluksia. Puolustusministeri Antti Häkkänen torppaa Venäjän puheet. No näähän on täyttä puppua, että Suomi ja läntiset kumppanit ja liittolaiset, me tehdään toimenpiteitä ainoastaan puolustautuaksemme. Me halutaan, että meidän alueelle kukaan ei tule vihamielisessä tarkoituksessa. Eli Suomella ja Natolla ei ole minkäännäköisiä hyökkäyksellisiä tarkoituksia, vaan ainoastaan oman alueen suojaamiseen. Venäjä yrittää aina näillä tarinoilla tietysti kääntää asioita päälaelleen. Ruotsin puolustusvoimat varoittaa Venäjän lisääntyvistä hybridioperaatioista. Raportin mukaan sotilaallinen uhka Ruotsia vastaan vähenee NATO-jäsenyyden toteuduttua, mutta hybridioperaatioiden riski kasvaa. Yksi uhkakuvista kytkeytyy Venäjän hybridioperaatioon Suomen itärajalla. Esiin nostetaan mahdollisuus, että Venäjä työntäisi alueeltaan siirtolaisia Itämerelle Kaliningradin kautta. Suomen itärajalla on ollut rauhallista toisena päivänä Venäjän vastaisen rajan tieliikenteen täyssulun alkamisen jälkeen. Hiljaisesta päivästä rajalla kertoivat rajavartiostot viestipalvelu X:ssä. Merivartioston mukaan Helsinki-Vantaan lentoaseman liikenne on sujunut normaaliin tapaan. Itärajan sulkemisella ei ole ollut vaikutusta muun liikenteen rajaturvallisuuteen.